sitten me ollaan livenä. Okei, Digital Sales Day jatkuu. Meillä on mukana tällä hetkellä Lauri Salovaara. Tervetuloa. Terve Jani ja terve kaikki webinaristit. Teitä on kuulemma ihan Simona. Meitä on 886 kappaletta, se on uusi luku, ja elämme toivossa, että päästään yli 900, se olisi erittäin hieno saavutus. Hei, Twitterissä hashtag Digital Sales Day, eli sillä mennään. Nyt kävi sillä tavalla, että Digital Sales Day on yksi trendaavimpia suomalaisia hashtagia tällä hetkellä. Twitterin etusivulta löytyy myös. Me ollaan saatu erittäin paljon kysymyksiä, palautetta Twitterin kautta, ja mä suosittelen, että jatkatte sitä twiittaamista niin kuin oikein todella tänään. Kaikki viestit tulee myös Laurille tänään, sekä myös kaikille muille esiintyjille ja luennoitsijoille. Facebookissa on myös osa meidän livestä. Tämä ei tule suoraan Facebookista vielä. Tämä setti, mutta seuraava setti tulee, mutta Lauri missä sä oot tällä hetkellä? Mä oon kotitoimistolla, mulla on täällä tämmönen parvi, missä näkyy vähän, kannattaako tätä hirveästi liikutella, mutta mulla on täällä tämmönen lukunurkkaus, jossa tuossa vanha levysoitin, eli siellä kun ollaan Bachia, ja tuolla ei nyt hirveästi näy, mutta Oulujoki on tuossa ikkunan takana. Sä oot Oulussa? Olen Oulussa. Oulu on hieno kaupunki. Mä oon joskus asunut pienenä poikana 7 vuotta siellä ja aloitin muuten itse asiassa silloisessa Oulun suuntien ala-asteella koulunkin 7-vuotiaan ensimmäisen siis luokan. Mutta hei, se tää ei ole nyt Janin koulutarina. Mutta hei, tämmöisiä muutamia semmoisia juttuja on se, että hashtag Digital Sales Day. Sitten meillä on muutamia kirjoja täällä olemassa. Mitä me jaetaan porukalle. Kirjat oli hävinnyt, kun Ruba oli tuossa. Meillä on Rubanovitsin myynninjohtaminen, haasteena myynninjohtaminen. Sitten meillä on Timo Savolaisen ja Kati Lehmuskosken digimuutos.fi-settiä myös tänään luvalla. Ja ne jaetaan sellaisille ihmisille, jotka on todella, todella aktiivisia sosiaalisessa mediassa. Meillä on Angela Heerperi tuolla keräämässä sosiaalisen median kommentteja, ja me laitetaan niitä sitten tämän session jälkeen. Vähän katsotaan, että kuka on kirittänyt ja tällä tavalla. Hyvä, sellaisia hommia. Mutta hei, nyt Lauri, sulla on mieletön missio. Syy, minkä takia mä kutsun sut mukaan, on se, että koko päivä, mitä me on tänään tehty, niin on siitä, että myynti ei saa tarpeeksi kauppaa markkinoinnin toimittamista liideistä. Ja se johtuu siitä, että myynti ja markkinointi ei ole kauheasti yhdessä. Teet töitä, ja sitä hommaa ei ole mietitty niin myynnin ja markkinoinnin näkökulmasta, vaan siellä on myynnin asiat ja meillä on markkinoinnin asiat. Ja yksi semmoisia keskeisiä asioita, joka liittyy tähän myynnin ja markkinoinnin yhteistyöhön ja mittaamiseen, on data ja tavoiteasetanta. Ja sulla on sellainen missio nyt päällä, josta moni myyntijohtaja ja yritysjohtaja, toimitusjohtaja, markkinointijohtaja, myynnin ja markkinoinnin tekijä voi ottaa niin kuin reippaasti esimerkkiä. Sulla on siis missio. Sulla on aikaa, enää sitä ei ole niin paljon kuin sitä oli, kun sä homman aloitit, 500 päivää, ja sä täytät 40, ja sä haluat tulla miljonääriksi ja kerätä 1 000 000 euroa kasaan. Eli siinä niin kuin yhdistyy tämmöinen niin kuin selkeä tavoite ja aika ja tämän tyyppisiä asioita, smartit älykkäät tavoitteet. Sen takia sä oot mukana, sun tarina on mielenkiintoinen. Stage is yours, Lauri. Kerro, kuka sä oot ja miksi ihmeessä sä lähit tähän reissuun? Ja mitä sä oot tehnyt ja missä vaiheessa sä oot sitä matkaa ja tämän tyyppisiä kysymyksiä? Mä teen sun presenteri muuten tässä samalla. Presenteri moodi, joo, että mä saan sen päälle. Jes, tehdäänpä tuosta noin. Laurista presenteri. Nyt sä oot presenteri ja voit jakaa kaikille screenin. Show my screen. Show my screen. Jes, ja nyt näkyy illan isäntä, loistohomma, saat livenä. Ole hyvä. Hyvä. Hei, mahtavaa, että te käytätte omaa aikanne tähän kuuntelemaan mun storia, vaikka te voisitte olla tällä hetkellä ihan missä päin maailmaa tahansa. Ja tämähän on fakta. Te voisitte olla ihan missä päin maailmaa tahansa, mutta te ette ole. Mitä mä oon katsonut Twitteristä, Instasta ja Facebookissa, niin aika moni on kotitoimistolla.
ja moni on yrittäjätaustainen, mutta sitten siellä on paljon myynnin ja markkinoinnin porukkaa noin niin kuin konttoreillaankin. Et tosi kiva, että kuuntelette ensinnäkin ja lähdetään asiaan. Mä oon kanssa kuunnellut nämä aikaisemmat räpit tässä ja aivan huikeeta settiä, siis mieletöntä matskua tullut. Ja mä tykkään mennä ehkä vähän, tiedätkö, enemmän sinne alkutekijöihin. Siihen, että tämä ei ole rakettitiedettä. Myynti eikä markkinointi ei ole rakettitiedettä. Tätä ei saa mystifioida liikaa, koska ainoa, millä on merkitystä, on toiminta. Sä voit tietää ihan kaikki maailman asiat, mutta jos ei ole toimintaa, niin etpä saa yhtään mitään. Eli vaikka et tietäisi mitään, mutta sulla on toimintaa, niin silläkin saa parempia tuloksia. Eli jos mä tänään pystyn jonkun viestin saamaan läpi, niin se on ehdottomasti se, että toimi ja toimi nyt. Siitä lähdetään. Mä oon siis Lauri Salovaara, 38,5-vuotias, merkityksellinen sen takia, että kun mulla on tämä projekti. Kolme firmaa on perustanut. Tämä Illan isäntä on perustettu vuonna 2007, eli tänä vuonna täyttää 10 vuotta. Ja Illan isännän kautta mulla on siellä asiakkuuksia sitten niin Suomessa kuin ulkomaillakin. Ja siinä on paljon joutokeikkoja, siinä on nykyään tosi paljon puhekeikkoja, eli hirveän paljon tulee tällä hetkellä kysymyksiä siitä, että voisinko tulla kertomaan tästä storista, innostamaan. Danske Bankilla kävin innostamassa heidän rahoituspuolen tyyppejä siihen, että kuinka he voivat tehdä vieläkin paremmin. Ja sijoitusinvest-messuille on menossa messukeskuksien loppuvuodesta kanssa puhumaan, siellä on 50 minuutin settiä ja kauppakamareita ja tämmöisiä. Eli jos kiinnostaa, niin mä mielelläni tuun. Also in English, mä oon puhunut San Franciscossa, Bostonissa, New Yorkissa, sitten Norjassa, Saksassa ja tietysti Suomessa nyt sitten 21 vuotta. Eli ensimmäinen firma, minkä mä perustin, oli 2005 Mediatalk, ja tää ajettiin alas, koska me ei myyty. Tämä oli niin loistava idea meidän mielestä, että se myi itse itsensä, ja se oli se meidän hyvä oppi siitä, että hitot, pakko myydä, ei muuten tapahdu yhtään mitään. Sitten 2007 perustin Illan isännän, ja 2010 olin rakentamassa filmiitä. Tämän idean mä sain 2005, ja sitten 11 perustettiin se, ja tästä mä myin oman osuuteni pois viime keväänä, loppukeväästä, ja sain siitä sitten semmoisen mini-exitin. Mutta nyt sitten, mistä ollaan puhumassa, niin on tämä, eli miljonääriksi 500 päivässä. Ja se, että mistä tämä kaikki sai alkunsa, niin mulla on joka uusi vuosi aina tavoitteena se, että mä siis katson, että miten tämä aikaisempi vuosi meni ja miten seuraava vuosi tulee menemään. No, siinä menee puoli tuntia, tunti, kaksi tuntia, mulla on päiväkirja mukana, mä luen sitä, katson vähän, että mitä on tapahtunut, mulla on skumppaa, mulla on hyvää musiikkia, ja tällä setillä mennään eteenpäin. Ja nyt kun mä huomasin, että mä oon tosi pitkään toivonut sitä, että mä pääsisin miljonääriksi, ja ihan oikeasti saisin sen taloudellisen riippumattomuuden siitä, että mitä mä haluan tehdä, niin mä voin tehdä, jos siihen talous liittyy, niin mietin, että ei helvetti, ihan oikeasti. Jos mitään ei tapahdu, jos mä en muuta yhtään mitään, mä vaan toivon, niin mitään ei tule tapahtumaan. Eli mä päätin sen, että kun mä oon tosiaan sen vähän yli 20 vuotta nyt markkinoinnin ja brändäyksiin ja näiden asioiden parissa pyörinyt, että tähän pitää perkele viekeen tuotteistaa tämä koko homma. Entä jos tehdään niin, että mä puhun ääneen Suomessa, jossa tästä asiasta, eli rahasta ja miljonääritavoitteista ei saa puhua, koska se on meille jostain syystä jonkunnäköinen tabu, niin nostetaan se niin kuin kahta kauheammin esille ja tuotteistetaan tämä koko matka. Ja siis nyt moni ei edes tiedä tätä, mutta tämän projektin nimi alun perin oli miljonääriksi alle 40-vuotiaana, koska mä nyt täytän sitten sen 40.97.2018. Mutta mietin nyt, kun tuossa jos lukisi miljonääriksi alle 40-vuotiaana, niin eihän se ole läheskään niin houkutteleva kuin se, että muutetaankin se muotoon miljonääriksi 500 päivässä. No, sain tämän idean, soitin Teemu Hostikalle ystävälleni, että nyt on muuten hullu. Mä aion tehdä tämmöisen, sanoin, että joo, että hän on ehdottomasti messissä, jos sä aiot sen tehdä. Teemu on tuossa keskellä tuo lippispäinen kaveri, ja hän on tämmöinen tuotantoyhtiö kuin NTRNZ Media, eli Entrance Media. Ja Teemu on propellihattu.
siinä missä minäkin. Me ollaan Teemun kanssa tuossa lentokoneessa matkalla Cannesiin myymään TV-ohjelmia. Ja Teemu on semmoinen, että kun sä heität sille idean, niin se tulee 3-kertaisena takaisin, ja sitten paat sen takaisin itse 10-kertaisena, niin se tulee taas 20-kertaisena ja niin päin. Sitten ensimmäisenä mä soitin kuitenkin Pertti Huuskoselle tuon Teemun jälkeen, että kun Teemulta sai sen, että okei, että kyllä tähän kannattaa lähteä. Ja Pertti Huuskonen on 3 pörssiyhtiön hallituksen puheenjohtaja. Ja tunne hänet niin kuin hyvän päivän tuttuneen ja pikkusen tarkemmin siitä. Ja kysyin, että lähteekö hän neuvonantajaksi tähän. Ja Pertti sanoi, että ei hän voi lähteä, koska tämä projekti on semmoinen, että kun hän istuu pörssiyhtiöiden hallituksen puheenjohtajana, niin hän ei virallisesti voi siinä olla mukana. Mutta jos hän voi jotakuta suositella, niin tuossa oikeassa alakulmassa on professori Juha-Pekka Kallunki, laskentatoimen professori Oulun yliopisto, Aalto-yliopisto ja Tukholman kauppakorkeakoulu. Että jos hän voi jotakuta suositella, niin soita sille. Mä soitin sille, ja JP oli sitten, että et sullahan on projekti. Et tämähän kuulostaa mielenkiintoiselta, mutta kuka hittosi sinä oikein oot? Sitten mä kerroin mun taustat, että firmoja on perustanut ja myyntimarkkinointi on mun tausta ja luova hullu. Ja sanoin, että ymmärrätään, että mun täytyy tehdä due diligence sulle. Hän soitti Pertille, ne kävi läpi ja Pertti oli ollut sitä mieltä, että joo, kyllä tuohon voi lähteä. Ja sitä kautta sitten JP tuli mukaan, Jorma Terentief, oikea yläkulma teollisuusneuvos, Jorman kanssa tunnetaan pitkältä ajalta ja hän lähti heti messiin. Ja Jorma heitti profetiaan. Hän oli sitä mieltä, että Lauri, mitä ilmeisemmin tämä projekti itsessään tulee viemään sut miljonääriksi. Ja tiedätkö, sen jälkeen on tapahtunut sitä, että 3 tuotantoyhtiötä on ottanut yhteyttä, että tehdäänkö TV-ohjelma, no sitä TV-ohjelmaa tehdään jo. 2 kustannusyhtiötä on ottanut yhteyttä, että tehdäänkö kirja, no sitä kirjaa tehdään jo. Näitä puhekeikkoja, mitä muuta tuolla onkaan taustalla, niin niitä on ihan käsittämätön määrä. Kaikki siis niin mielettömiä onnistumisen mahdollisuuksia. Mutta sitten tuolla vasemmalla ylhäällä, niin siellä on Maukka Kärki. Marjukka Kärki asuu Hollannissa. Hänen asiakkaita on muun muassa Brad Pitt, Angelina Jolie, Mercedes-Benz, Gucci. Hän istuu Prinsessa Karolainen hyväntekeväisyysjärjestön hallituksessa. Ja hänen asiakkaita on nämä luksusvipit. Ei vipit, vaan luksusvipit. No sitten kevästään vielä alhaalla, niin mulla on Sampo Kaulonen siellä. Eli ajattele tätä porukkaa. Mulla on toi bisnesosaaminen tosi vankka ja asiantunteva bisnesosaaminen tuossa laidassa. Sitten mulla on Maukka ja Teemo, jotka tuo tämän niin mediaosaamisen ja tämän luksusmaailman. Ja sitten mulla on Sampo, joka tuo 600 000 someseuraajan myötä massa. Eli mulla on kaikkea mukana tähän. No nyt sitten kun lähdettiin katsoa sitä, että mitä me sitten oikein niin kuin tässä tehdään, niin iso launchihan on se, mitä pitää tehdä ensimmäisenä. Ja kun mä ryhdyn johonkin, niin mä haluan luoda siitä ilmiön. Ei riitä se, että lähetät tiedotteen ja jee, se on siinä. Mä lähetin tiedotteen, joka meni noin 5 000 suomalaiselle toimittajalle tästä. Ja sit mä soitin porukalle ja mä aloin puhumaan siitä. Ja mua pelotti niin helvetisti, oikeesti. Siis oli semmoinen olo, että kuinka hitossa mä pystyn Suomessa puhumaan tästä, kun nehän lynkkaa mut, että jos mä haluan miljonääriksi ääneen. No mä aloin soittaa porukoille. Maikkari Mervi Kallio sai vinkin tästä mun ystävän Mikko Suursalmen kautta. Mikko vetää Radio Novalla tällä hetkellä ohjelmaa ja tekee paljon juontakeikkoja. Niin hän oli vinkannut Merviä. Ja tässä on se yksi niin kuin tärkeimpiä asioita, että kun jos sä oot myymässä jotain jonnekin, niin jos sä myyt sitä suoraan, niin se välimatka sen asiakkaan kanssa on nyt paljon suurempi, mutta jos se tulee tästä välihenkilöltä, joka on tässä teidän välissä, niin se välimatka lyhenee aivan oleellisesti, eli suosittelumarkkinointia. Ja se vaan on, se on niin tätä päivää kuin olleen osaa. No. Sitten se lähti sitten liikkeelle 23. helmikuuta, niin iso julkistuspäivä. Siellä oli maikkarit, kauppalehet, markkinointi- ja mainontalehdessä. Toi oli kuukauden luentun juttu aika pitkään, yli 3000 jakoa ja jopa Eestistä kirjoitettiin ja sieltäkin tuli firmoja. No nyt sitten mitä me aiottiin tehdä, niin on se, että me lähdetään mukaan yrityksiin ja autetaan heitä sitten siinä heidän yrityksen arvon kasvattamisessa. Eli tavoite on se, että me ei käytetä penniäkään rahaa. Ei euron hyrää ole menossa siihen, että me sijoitettaisiin yhtiöihin tai
maksettaisiin osuuksista, vaan se, että me otetaan hikipääomaa, että tämä on ikään kuin pääomasijoitusyhtiö, jossa me annetaan hikipääomaa ja lähdetään sitten tavoittelemaan firmoja. Tämä Aava on ensimmäinen, jonka kanssa on tehty diili, ja tämä on siis tsekkaa aavaresort.com. Tämä on siis suomalaisten omistama Thaimaan Kanomissa oleva luksusresortti. Ne on voittanut kaikki maailman palkinnot, mitä on ravintolasta ja majoituksesta ja muista. Ja heillä on alkamassa nyt iso 4 miljoonaa euroa rahoituskierros. Ja jos haluat siihen messiin, niin kannattaa ehdottomasti lähteä, koska tämä on sijoituskohteena aika hyvä. Ne on tehnyt pelkkää plussaa toimintapolonsa aikana ja ne on nyt laajentamassa toimintaansa. Ne tekee sitä vielä isomman ja me ollaan siinä messissä. Mutta siis tämä on vain yksi esimerkki, mutta mitä tapahtui, niin meille tuli 300, tähän mennessä yli 300 ehdotusta, että hei, lähtekää meidän mukaan, että auttakaa meitä markkinoinnissa, auttakaa meitä brändäyksessä, tuotteistuksessa tai kansainvälistymisessä, tai tuokaa meille niitä teidän verkostoja. No nyt sitten, mitä tapahtui, niin mä printtasin ne kaikki. Mulla on tässä siis, mulla on kaksi paperia. Mä printtasin 300 firman tiedot, tai siinä vaiheessa 250, niin myöhemmin tullut lisää, niin printtasin ne kaikki, osa oli kirjoittanut 10 sivua, niin se oli ehkä tämmöinen kasa. Mä menin Jorma Terentiefin kanssa käymään läpi, että hei, mä oon nyt käynyt nämä läpi, ja tässä olisi nyt nämä pinkat. Ja tässä tuli Jormalta tähän mennessä se tärkein oppi, minkä hän antoi. Mulla on tässä tämä ei-pino, tiedätkö tämmöinen, että haluatko vilkaista, minkälaisia siellä oli. En, ei kiinnosta. Jos ne on sulla ei-pinossa, niin panna luiska. Okei, hyvä, tämä oli helppoa. No nyt mulla on sitten parisenkymmentä tämmöistä ehkä-pinoa. Eli nämä tekee hyvää liikevaihtoa, niillä on tulostakin ja kaikkea. Toimiala on vähän epäselvä. Mä en oikein saa kiinni siitä, koska mä en ole ihan varma, että onko mulla annettava siihen. Haluatko nähdä? Jorma sanoi, että ei, en halua nähdä. Jos sä et itse ole varma siitä, niin en ole minäkään. Eli panna luiska. Okei, tähän menee helposti, että mulla on vielä 20 tämmöistä, johon mä haluan sulta sitten mielipiteen, että miten me päästäisiin näihin kiinni. En ole ihan varma, mutta siis nämä on tosi positiivisia liidejä. Ja Jorma sanoo, että ei, en halua nähdä. Jos sä et ole ollut niistä varma, niin paneluista. Mutta no, pirulalta, tähän menee mukavasti. No mitä sitten jää jäljelle, niin jää jäljelle nämä 10. Että nämä on tämmöisiä, että nämä kannattaa ehdottomasti katsoa, johon Jorma on siinä vaiheessa sitten, että joo, hyvä, katsotaan ne 10. Ja siitä me päästiin siihen, että 3 lähti luiskaan heti, sen jälkeen sinne jäi 4, joiden kanssa aloitettiin neuvottelut, tämä Aava on yksi niistä, ja sitten 3 semmoista, kenen kanssa neuvotellaan vähän lisää. Ja nyt nämä on tosi loppusuoralla nämä muutkin firmat, että nyt kun melkein pari kuukautta mennyt tässä aikaa, me päästään kohta julkaisemaan nämä ja silloin sanotaanko, että projekti näyttää sen jälkeen hyvältä ja se projektin euromääräinen arvo, mikä on, niin se näyttää aika hyvältä, sitten kun me päästään ne julkaisemaan. Mutta nyt, mä jätän ton, siis ton Aavan taustakuvan tonne, niin nyt kun mä puhun siitä, että palataan perusasioihin, niin ne on puhunut niin upeita asioita, rubat ja muut siitä, että mitä kaikkea niin kuin myynnillä ja markkinoilla voi tehdä. Mutta jos sulla ei ole perusasiat kunnossa, niin siitä ei tule ei helvettiäkään. Oikeasti. Niin siellä on. Ja anna mulle anteeksi, että mä nyt vedän nämä niin basic-tasolta, mutta otetaan nyt vaikka se puhelinsoitto. Että kun sä soitat jollekin, niin miten se puhelinsoitto pitää tehdä? Koska mä oon saanut näitä puheluita niin paljon, että mulla on nyt 2 luuria tässä, joista toinen soi aivan jatkuvasti ja toinen on salainen, että se on ihan jatkuvasti. Niin ensimmäinen asia, mikä pitää tehdä oikein, on esittele itsesi selkeästi. Oikeasti. Se on tärkeä asia. Jos mulle soittaa henkilö, kun mulla on aina, sullakin on aina jotain kesken, puhelin soi, sä vastaat siihen, kuuntelet. No Seppo Kroman on täällä terve, että se on siinä. Sitten kun tulee niin paljon niitä puheluita, ja jos mä oon sun asiakas, niin sille asiakkaalle nyt vaan tulee hitosti puheluita muiltakin kuin sinulta, niin se ei jaksa alkaa, että no anteeksi, kuka on, mä nyt en saanut selvää, se taisi just pätkästä siinä. Me halutaan mennä suoraan asiaan, me halutaan, että se menee niin kuin juna se homma ja siinä kaikki toimii. Eli jos sä et saa sitä sun nimeä tai firmaa sanottua selkeästi, niin siitä on oikeasti jo iso pohja pois.
Ja sä et ole, otetaan nyt vaikkapa, mikä olisi joku yleinen nimi, niin Toivonen, Seppo Toivonen. Niin se, että Toivosen Seppo soittaa täältä, niin se on jo sitä, että what? Mutta Seppo Toivonen, Aava Resortista tässä terve. No terve, nyt mä alan. Sitä pitää yliartikuloida, se on vaan näin. 2. Aloita kevyesti, mutta asiallisesti. Tämä on myös tosi tärkeä. Nyt kun se, mikä me sovittiin sille nimeksi, Toivonen. Seppo Toivonen, Aava Resortista täällä terve. Terve. Sitten tulee se joku intro. Sinulla kun on tämä miljonääriprojekti, se riittää. Se riittää. Hei, sulla on mahtava projekti, mä oon seurannut sitä. Se riittää. Mä oon seurannut sun projektia, me haluttais olla mukana siinä. Se riittää. Koska sitten on mun vuoro taas säästää. Sanoin, että no niin, hyvä, kiitos, joo, great. Mistähän on kysymys? 3. Anna pieni pala unelmaa. Ja tämä on äärimmäisen tärkeä pointti. Eli tämä on tiiseri, ei koko litaniaa, vaan se hissipuheen tiiseri. Ja se on se, että me ollaan keksitty applikaatio, tai me ollaan keksitty tapa, jolla kaikki maailman autot saadaan kaikkien käyttöön. Jumalation! Nyt on taas mun vuoro mennä syvemmälle tähän koko webiin hommaan, kun muahan verkotetaan tässä ihan täysillä. Ihan oikeasti, miten tämä jotta sen tehdä? No sitten tulee kohta 4, herätä mielenkiinto. Ja tämä on nyt sitten se, jossa syvennetään. Eli se, että tiedätkö, että me ollaan luotu appi ja tämän applikaation myötä nyt jengi pääsee rekisteröitymään ihan suoraan, ei tarvitse tehdä mitään. Se tunnistetaan sormenjäljellä ja sitten on niiden autotiedot tossa ja se menee näin ja näin ja näin. Ja tämä on sitten tärkeä sun muistaa se, että mitä enemmän mä vittuilen sulle, mitä enemmän mä haastan sua, mitä enemmän mä sanon, että toi on maailman paskin idea, tuo on nähty 1 000 000 kertaa, toi ei tule koskaan toimimaan. Sitä mielenkiintoisempi se keissi niin kuin mun näkökulmasta on. Eli koska mähän yritän poistaa niitä esteitä, että me päästään tekemään yhteistyötä. Mä en halua viedä sitä pidemmälle, jos sä et osaa vastata niihin kysymyksiin. Mä sanon, että siis, miten hitoa sä ajat siellä niin applikaatiolla saa, koska avaimethan voi olla missä vaan. Sitten sä vastaat siihen tyylikkeästi. Ai okei, no toihan on mielenkiintoista. Ja taas mä yritän jotakin, mutta eikö tommosia ole jo? Mä päätän sen kuitenkin. No sitten tuleekin se 5. Eli ansaitse huomio. Ja tämä on tärkeä pointti tämäkin. Koska tämä on ensimmäisen punchlinen vuoro. Mä oon nyt jo aika pitkällä siinä, että mä oon nyt ostamassa sun idean. Mutta kun sä heität sen, kun mä oon heittänyt, että eikö tämmöisiä ole jo olemassakin. Sitten tulee se 5. eli punchline. Niin. Mutta kun meidän applikaatio, boom! Siinä kohti tulee se. Meidän applikaatio pahtaa myöskin leipiä. Tai mikä hitto se ikinä hyvänsä onkaan, siis you get the point. Eli tässä tulee se, että teillä on se iso idea, mutta sitten siellä on se, niin kuin se todella iso, se, kun on kysytty miksi, niin sieltä löytyy sitten se, niin kuin se sipulin sydän. Niin tämä on se erinomaisuus, millä te eroatte nyt kilpailijoista ja millä se kuuntelijan huomio on herätetty. Eli ensin te saitte mun mielenkiinnon ja nyt te olette saaneet mun huomioon. Ja mä oon, että wow. Tämähän kuulostaa niin mielenkiintoiselta, että vasta tässä vaiheessa puhelua siirrytään siihen, että ketäs hittoja te oikein olette. Eli mä alan kyselemään, että kuka sä oikein olet ja millä referensseillä. Ja sit sulta tulee sieltä kaikki, että no tiedätkö, mulla on nyt tämmönen ja tämmönen tausta ja mä oon perustanut näin ja näin monta firmaa ja mä oon tehnyt vähän exittejä tuolla ja toi meni konkurssiin. Eli tiedän senkin puolen, which is nice, se on hyvä asia. Meillä on nyt tässä aika vakuuttava advisory board ja hallitus. Aijaa, ketä teillä on mukana? No meillä on toi Wärtsilän entinen toimitusjohtaja ja sitten meillä on Hartwall Capitalin hallituksen puheenjohtaja ja sitten meillä on, ketä teillä nyt ikinä onkaan. Niin tämä on se taas se, niin kuin se maailman tärkein kohta minulle, että nämä on ikään kuin tehnyt sen DD:n jo ja nyt on sitten minun vuoro päästä siihen kiinni. No nythän mä sanon sitten, toi oli siis kohta 6, eli luo vakuuttavuutta taustoilla. Eli kun se on ensin kerrottu se idea sieltä, niin sitten päästään siihen, että kohta 6 luo vakuuttavuutta taustoilla, eli sun tausta ja sun tiimin taustat, niin mä sanoin, että okei, hyvä, lähetä mulle mailia siitä. Mutta älä päästä musta irti tässä vaiheessa.
Eli nyt se numero 7 on sovi tapaaminen. Ja tämä on äärimmäisen tärkeä asia. Nyt jos luitte Hesarista, oli se iso juttu siitä, kuinka Amerikassa oleva suomalaistyyppi kertoi, kuinka hän oli mukana vaikka Wall Street Journalin haastatteluun, kun oli soittanut sille, ja se ei ollut pystynyt just puhumaan nyt, vaan toivon, että palataanko myöhemmin asiaan. Kaikilla on kiire. Se vaan pitää käydä sulle. Eli jos niin kuin vaikka minusta puhutaan, jos mä oon niin sulle, sun mielestä sopiva henkilö, että sä haluat oikeasti tavata mut, niin silloinhan sä sanot, että kun sä asut siellä Oulussa ja sunkin täytyy syödä, niin mä voin ihan mielelläni tulla Ouluun, mikä päivä hyvänsä tällä viikolla ja tarjota sulle lounaan, niin lähdetäänkö siitä liikkeelle, että mikä päivä sulle kävisi? Mä ajattelin, no perkele vieläkin, että tämähän osaa myydä. Mahtava asia. Ja jos se kerta osaa myydä ja jos se on röyhkeän kohtelias ja kohtelijan röyhkeä, niin se on siinä. Eli se, että jos se myyjä ei ole kohtelias ja röyhkeä, niin kuin tässä tapauksessa se on myynyt itteensä ja firmaansa, niin ei tule mitään tapahtumaan. Ja mehän sovitaan tapaaminen. Mä ajattelin, oota nyt, mäpä katson sit kalenterista suoraan, että mulle kävisi torstaina, että mennäänkö vaikka ravintolan Allikariin ja 11.30-14. Joo, kyllä, tehdään näin. Mä lennän Ouluun ja käydään se ja sitten lähtee takaisin. Eli melkein kylmä soitosta siitä, että tapaamista ei pitänyt todellakaan olla tulossa, niin se on nyt kerätty kasaan. Ja minkä takia? Eli ensin intro, sitten mielenkiinto ja sitä kautta huomio. Ja kun se huomio on saatu, niin sitten tulee se punchline, joka on niinku semmoinen oikein kunnon, että nyt tapahtuu. Vakuuttavat taustat ja sitten viimeisenä se toimintaehdotus toisen ehdoilla. Ei omilla ehdoilla, vaan toisen ehdoilla. Niin se on siinä. No nyt nämä Aava Resortin tyypit esimerkiksi, niin ne osaisi tehdä sen suoraan ja ne osaisi tehdä sen vielä niin, että he due diligence saa minua. Eli ei niin, että me ollaan niin kuin, että jee, tämä on niin kuin täysin, että me päästään mukaan siihen, jos me vaan halutaan, vaan he teki siitä vähän hankalamman. Niin kuin mitä mä Janillekin vaikka sanoin tästä, jos jossain vaiheessa tulee nämä webinaarit semmoisiksi, että tänne on vaan rajattu määrä jengiä, ketkä pääsee mukaan, ketkä pääsee sen haastatteluun, tämä on ikään kuin suljettu tilaisuus, ja meille osallistujille tulee semmoinen olo, että me olemme nyt todella vippejä, niin sehän on ihan mahtava asia, koska silloin me saadaan jotain, mitä muut ei saa, ja sitähän se jengi haluaa. Mutta jos me ajatellaan sitä, että missä me tällä hetkellä ollaan, niin iso launchi on tullut, isoja huikeita yhteistyökumppaneita on tullut. Mulla on toi neuvontajakaarti kasvanut siihen Sampon myötä, että siellä on nyt yhteensä meitä on 6. Eli se, että kun me mennään firmaan mukaan, niin sä saat meidät kaikki. Eli ei pelkästään minun kontaktit, vaan Jorma Terentjeffin kontaktit ja Sampo Kaulasen kontaktit ja kaikki nämä. Ja ensimmäiset firmat on julkaistu, ja voinpa mä nyt tämänkin paljastaa, mutta se on vähän antikliimaksi, koska viime viikolla me oltiin tilanteessa, jossa oltiin jo melkein tyyliin nimeä kirjoittamassa alle, jolloin mun projekti olisi ollut 2,5 miljoonan euron arvoinen. No se ei ole maalissa vielä, se ei mennyt ensimmäinen sopimuskierros maaliin, mutta katsotaan miten sitten käytäisi jatkossa, koska vaikka he sanoivat ei, niin emmehän me ikinä luovuta. Jos luovuttaa, niin häviää. Jos ei luovuta, ei voi hävitä. Se on vaan niin yksinkertaista. Mulle siis Opo yläasteella sanoi, että mikä susta tulee isona kysyä, niin mä sitten sanoin sille, että ujo, pikkuinen Hiilen ja Lauri poika, että musta tulee radiotoimittaja. Ja Opo sanoi sitä, että susta ei tule ikinä radiotoimittajaa. Voihan helvetti. Mä olin niin ujo tyyppi, että mä en uskaltanut sanoa sille mitään, mutta mä vaan ajattelin mielessäni, että ethän sinä sitä päätä. Minä päätän. No, mä pääsin sitten työharjoitteluun Radio Megaan Ouluun, ja siellä TETissä sitten 3 päivää toimittaja näytti mulle paikkoja, ja sitten mä kysyin siltä viimeisenä päivänä, että tämä on niin kiva, että pääsisiköhän tänne töihin, ja se toimittaja sanoi, että ei, sä et kyllä pääse tänne töihin. Mä ajattelin, no fuck, sinähän et sinä sitä päätä. Marsin ohjelmapäällikön luo ja sanoi, että mä haluan tänne töihin, ja sitten mä pikkuhiljaa pääsin sinne siis puikottaan. Eli studio on siihen, että kun tyypit selostaa jotain pesistä tai lätkää, niin mä oon siellä painamaan nappia. Mutta se oli mulle startti, se lähti siitä. No nyt jos me ajatellaan vaikka tätä filmiä Exittiäkin, niin siinä oli ostajaehdokkaita, ja sitten yksi oli niinku tosi
Inessä siinä. Ja mun sopimusjuristi sanoi pitkien neuvottelujen jälkeen, kun se tapa, millä tämä ostaja ehdokas sanoi ei, se sanoi, että tämä oli tässä. Mitään ei tule tapahtumaan. Hän on nähnyt niitä niin monta, että tämä oli tässä. Mutta enhän mä tietenkään luovuttanut sitä. Mä lähdin kiertää tuolta ja tuolta ja tuolta ja mä sain sen oman maaliin. Ja sitten oli tosi kiva soittaa sopimusjuristille, että tiedätkö, että mä maksoin sen sun loppulaskun, mutta lähetä vähän lisää laskuja, koska nyt sun täytyy tehdä nämä myyntipaperit vielä. Ja se oli ihan mahtava. Ja tämä on nyt sama tässä, mä oon ihan just lopettelemassa tätä omaa settiäni, että mitään ei tehdä yksin. Tuossa toi prässi esimerkiksi, niin Sami Alalauri pitää huolta siellä mun fyysisestä kunnosta tämän projektin aikana. Sitten tuossa toi Mia K., niin Suomen ensimmäinen tulosterapeutti. Tämä on oikeasti siis semmoinen, mitä mä haluan sulle promota, koska katsoppa Instagramissa, näkyyköhän tämä minkä verran, niin tulosterapeutti nimellä, kun käyt hakemassa, niin täällä on muun muassa tämmöinen, että ajatukset johtavat tunteisiin, tunteet johtavat tekoihin, teot johtavat tuloksiin, mutta kaikki saa aina alkunsa ajatuksesta. Eli Mia, kun ajatellaan sitä, että hän on pörssiyhtiössä markkinointipäällikkönä, niin mä pystyn hänen kanssa keskustelemaan muun muassa vaikka tästä webinaarista ihan eri tavalla kuin mä pystyisin jonkun toisen kanssa. Kannattaa tsekata. Tosin Mia on äärimmäisen kranttu sinne, ei kovin monen pääse hänen hoteisiinsa. Toi e-pressi on semmoinen, mitä mä käytän tiedottamisessa, eli jos ajatellaan sitä, että pitää saada 20 000 toimittajaa kiinni yli 10 maasta, niin onnistuu. Ei, anteeksi, niillä on 40, 50 000 toimittajaa 20 maassa, niinhän se oli kasvanut. Mä käytän sitä. PricewaterhouseCoopers tarkastaa tilit. Talvea, uusin tulokas tässä, niin nyt kun me ollaan tässä vaiheessa, että pitää tehdä näitä soppareita firmojen kanssa, niin Talvea auttaa siinä. Ja voit kuvitella, että minkälaista niin kuin showta se on, se byrokratia, tämä verotukselliset asiat ja osakassopimukset ja kaikki muut, kun yhtäkkiä niitä tulee niin kuin sieniä sateella. Niin tuossa on mielettömän ketterä porukka, ketkä siis tekee mulle sen kaiken. Niin kannattaa tsekata. Sitten toi Black Rose. Mä oon niin ylpeä tästä. Ranskalainen vapaalaskumerkki, jota siis tätä ei pitänyt tapahtua. Mä en ole ammattilaskija, tai se on mä nyt virallisesti, mutta kun mä en ole huippulaskija. Mä tykkään laskea, niin mä oon Suomen 5. Black Rose Ambassador. 4 niistä on pro-laskijoita, siis semmoisia niin huippuja. Sitten mä oon tavallinen, jonka kautta ne haluaa tuoda sit Black Rosein tietoon suomalaisille, että kaikki muutkin voi tätä käyttää. Instagramissa @laurisalovaara, Twitterissä @laurisalovaara, Facebookissa meillä on toi miljonääriksi 500 päivässä projekti. Tuossa on mun kaikki yhteystiedot, soita milloin tahansa. Jos myyt jotain, nyt tiedät, miten se pitää myydä, ja sähköpostit ja puhelinnumerot. Ja en kysy, että miten sinä voit auttaa minua, vaan kysyn, että miten minä voin auttaa sinua, minä ja mun porukka, koska muutama firma me vielä tähän mukaan otetaan. Niin jos vaan kiinnostaa, niin heitä ihmisessä viestiä. Ja niin, tämä taisi olla tässä. Mun kello näyttää 40 sekuntia aikaa, mutta eiköhän se ollut hänessä. On se kiva kuulla, kun ammattilainen puhuu hyvää tekstiä. Mulle tuosta sun puheenvuorosta jäi mieleen ensimmäisenä sun asenteesi. Ja jos mä katson Twitteriä, niin se on jäänyt kyllä myös monelle muullekin mieleen. Meillä on Twitterissä siis Sari Parikka, Anne Korte, Helina Turmoore, Niko Norisalo, Teemu Kunto, Tuija Marstio. Näitä nimiä on siis todella Jouni Nieminen ja näin päin pois. Yksi semmoinen asia, minkä mä haluan kuulla. Laittakaa muuten kysymyksiä tuohon chattiin ja kysymyspaneeliin ja Twitteriin, niin päästään niihin vastaamaan tähän session lopuksi, on se, että kun sulla on, siis sä saat yhteydenottoja tuossa hommassa, sä joudut tekemään valintaa ja karsimaan, ja se ei-pino oli se suuri pino, ja perinteisesti ihan myynnissä niin kaikki pitää kontaktoida, eikö niin, tai on semmoinen ajatus, millainen henkinen Jaakobipaini sulla itses kanssa oli sen niin kuin kyllä ja ei-pinon kanssa, miten sä pystyit päästämään ei pinon pois? Siis aivan hirveä, koska me, joilla on, niin kun mä voin kuvitella, että tämän webinaarin katsojat ja sinä, Jani, niin mehän ollaan tämmöisiä, että me uskotaan pystyvämme vähän vaikka mihin. Ja meillä on vähän semmoinen asenne, että heitä mut pääillä jääkylmään veteen ja kato, miten siinä käy. Ja oikein niin kun tyyli, että no, usutetaan siihen, että lähdetään.
niin sitten tulee semmoinen messiaskompleksi. Tulee semmoinen, että voi hitto, kato, kun mä voin antaa näille vähän, ja sitten tuohon lääkefirmaan mä keksin tuota. Yksi oli tämmöinen kiinteistöyritys, jolla oli melkein 1 000 000 euron tulos, mitä ne väänsi per vuosi, ja ne kysyivät, että lähtikää osakkaaksi. Niin tiedätkö, sitten sanoa siihen, että yes but no. Niin olihan ne tosi hankalia. San Franciscosta yksi, Eestistä 50, Suomesta tosiaan se noin 300. Mutta siis Jorma Terentieffin vinkit vaan koko ajan siitä, että unohda. Et joo, me oltaisiin voitu antaa niille varmaan vaikka mitä, mutta se ei siltikään ollut meidän koreessa nyt tämän projektin takia, että on pakko olla itsekäs. Sä et voi mennä vaan jokaisen tapaamiseen, ne kaikki sanoo, että kestää 1,5 tuntia ja siinä kaikissa kestää aina 2 tuntia. Se oli ensimmäinen, mitä Jorma sanoi, että älä suostu tapaamisiin. Ensin mailit käydään läpi ne ja sitten kimpassa niin sovitaan, että mihin lähdetään tapaamiseen. Niin olihan se hankala, mutta se on myöskin sellainen niin kuin nöyräksi vetävää opetusta itselle se, että totta, että ei mun kannata lähteä kaikkien mukaan, vaikka tämän verran voisi ollakin annettavaa jollekin. Musta tuossa on niin kuin iso oppi, koska perinteisesti myynnissä tosi moni lähtee siitä, että kaikki otetaan mitä tulee ja sitten sen jälkeen lähdetään tekemään. Mun suuri oppi, mä tapasin HubSpotin Euroopan myyntijohtajan, semmoisen kuin Jeetu Mahtanin vetää tällä hetkellä HubSpotin Singaporen toimistoa. Ja silloin kun me aloiteltiin tätä inbound-markkinointia ja yhteistyötä heidän kanssa, niin me oltiin Bostonissa ja illallisella ja Jeetu kysyi multa, että Jani, Would you sell your services to any company who wants to buy? Ja sitten mä vastasin silleen, että Jeetu, että totta kai. Että siis kauppa on kauppa ja raha ei haise ja kaikki otetaan sisään. Meni vuosi aikaa ja mä tapasin Jeetun uudestaan, Jeetu. Ja mä sanoin, että if you ask that same question, the answer is no. Koska mun piti käydä semmoinen Jaakobin paini itsensä kanssa pohtia sitä kysymystä, se vei aikaa se oppiprosessi ymmärtää. Jokainen, joka haluaa, ei ole potentiaalinen, koska se aika, jota sä joudut käyttämään, saattaa viedä sulta niin paljon aikaa, että sä et koskaan ikinä milloinkaan saa sitä keissiä kannattavaksi. Ja sit se seuraus tulee siinä semmoiseksi, että sulta jää se aika käyttämättä, joka on niin kuin suurempi paha, siihen, että sä saisit ne suuremmat mahdollisuudet sieltä. Ja tää on ollut semmoinen iso oppi esimerkiksi, että mekin karsitaan kaikki automaattisesti, liidit laitetaan lokeroihin ja osallistuneet, mitä heille sitten jatkossa tehdään ja näin päin pois. Mihin kulutetaan aikaa ja mihin ei kuluteta aikaa. Tuossa Rubanovicin ja Dan Tyerinkin setissä puhuttiin tosi paljon tämmöisestä asiasta kuin MQL-liidi, Marketing ja Sales Qualified Leadien niin kuin tekeminen. Ihan tosi hienoja myynnin perusjuttuja. Hei, sitten täällä on kysymys. Kaikki haluaa tietää, miten projekti etenee ja koska maalissa? No, niin kuin sanottua, niin viime viikolla se meinasi olla jo maalissa ja se meinasi olla muutaman kertaisesti maalissa, että missä vaiheessa mä en ole sanonut, enkä tule väittämään edelleenkin, että tämä on helppoa. Mä oon tehnyt ihan saakelin pitkää päivää ja antanut tälle kaikkeni. Tämä on nyt se niin kun sitä, mun ultimate juttu. Mutta siis se, että missä vaiheessa toi mun omistusten arvo ylittää 1 000 000, niin mä uskon, että tänä vuonna missä vaiheessa mä pystyn tekemään exittejä niistä, niin että mä saan tilille myöskin sen, niin mulla on siihen pläni. Ja tämä on esimerkiksi semmoinen, mistä Fibon ja monet muut tämmöiset niin kuin institutionaaliset isot tahot on ollut, että et sä voi tehdä sitä noin nopeasti, että se kestää 8 vuotta keskimäärin, että sä oot exitin, niin sen takia mulla on ensi keväällä siihen semmoinen pläni, johon mä sitten kaikki tuun haastaa mukaan. Ja sillä mä otan sitten sen rahan siltä ulos. Ja sillä rahalla, mitä mä saan, niin mä vaan käynnistän uusia isompia projekteja. Että se on, mun luonteessa on vaan se, että en mä usko, että mä tuun koskaan jäämään eläkkeelle, vaan sitten tehdään vaan uusia makeita juttuja. Ja pakko vielä ottaa tuohon, kun mä voisin kuvitella, että monia kiinnostaa nyt sitten se, että no miten sä heität ne huonot liidit pois siinä vaiheessa, kun sulle on tullut joku semmoinen liidi, mistä sä tiedät, että se on. Niin toinen asia, tai varmaan se tärkein, toiminta on ykkönen, mutta kakkonen on intuitio. Intuitio. Siis meillä on niin paljon kokemusta, me ollaan saatu niin paljon turpaamme jo matkan varrella, että me osataan nähdä ne hyvät ja huonot, niin jos se intuitio, se ensimmäinen ajatus siitä, että tästä ei taida tulla mitään, niin luota siihen.
se ei tule muuttumaan siitä mihinkään tässä niin kuin matkan varrella. Se on ollut myös semmoinen mulle siis oikeasti silmät avaava kokemus, että mä kävin yhden piruuttaan testaamassa. Istuttiin Cafe Espalla näiden veljen kanssa ja ne puhuu niin täyttä paskaa, että harvoin olet päässyt kuulemaan sitä. Mutta Jorma sanoi, että mene kuuntelemaan, kun mä halusin mennä. Mä, tässä on siis, niillä oli satojen miljoonien käyttäjäprofiilit ja kaikki tällaiset, niin ihan bullshittia ja huijariporukkaa, mutta kävin vähän testaamassa. Mene ja opi, eikö niin, käytä se aika ja laske se sitten oppiprosessiin. Hei, Jouni kysyi Twitterissä tämmöisen kysymyksen, että mitä sä vastasit, kai sä vastasit sille ei-pinolle jotakin. Vastasin kaikille, joo. Mä panin siihen, just se, mutta se ei ollut siis ultimate ei. Eli se oli semmoinen ei, että juuri nyt emme löytäneet keinoa, miten me voidaan auttaa teitä, mutta tilanne saattaa muuttua, ja jos sopii, niin meidän yhteystiedot ja hakupaperit ja kaikki tänne, ja ollaan yhteyksessä. Eli sehän voi muuttua siitä. Voi olla, että meille tulee yhteistyöyritys, me huomataan, että nämä kaksi, yksi, joka on jo heitetty pois, niin ne pystyy auttamaan toisiaan, niin nostetaan se uudestaan sieltä ja lähdetään taas. Mutta ilman muuta jo, että et se röyhkeä pitää olla, mutta kohteliaskin pitää olla. Ja kun sulla on molemmat, kohtelias ja röyhkeä, pitää tietää milloin sting, eli milloin se kauppa tehdään. Sä voit mennä sinne maatilaan isännän kanssa juomaan kahvia 3 tuntia, mutta viimeisen 10 minuutin aikana tehdään kaupat uudesta traktorista ja lähetetään 70 tonnin lasku. Niin se vaan pitää muistaa se 10 minuuttia käyttää se sting siitä. Sulla oli hyvä pointti tuossa puhelussakin, että kun, niin siellä pitää olla se call to action, se, semmoinen, että mitä tapahtuu seuraavaksi, tapaaminen, eikö niin, ja toisen ehdoilla. Musta se on niin kuin hyvä semmoista niin kuin inboundissa varsinkin. Ihmiset tulee itse, siis kaikkihan tulee itse, ketään ei pakoteta, ne tulee itse vapaaehtoisesti, jolloin silloin, kun heidän kanssa tehdään töitä, niin pitää mennä sen toisen ihmisen ehdoilla, se koko myyntiprosessi toisen ihmisen ehdoilla, koska hän on siinä vapaaehtoisesti. Hän on vapaaehtoisesti tullut ja hän voi myös vapaaehtoisesti lähteä pois, eikö näin? Ja silloin se oma toiminta mittaa sen menestyksen. Tuohon muuten vielä tähän, tämä herättää jonkun verran Twitterissä keskustelua, Sofia Siikin laittaa, että näinhän se on kaikista yrityksistä, ei tule asiakkuuksia, pitää osata arvottaa ja suhteuttaa resursseja, niin hyvä twiitti. Niin mä olin sanomassa sitä, että se aika, jota sulle jää, kun sä karsit niiden hyvien tahojen kanssa, sulle sopivien, perfect fit, sä sovit heille, he sopii sulle, niin sä pystyt palvelemaan paljon paremmin. Ja tää on mun mielestä semmoinen hyvä oppi tässä kanssa, koska sitten muuten syntyy semmoinen tilanne, että sitä sekoillaan sen ajan kanssa hyvien ja niin kuin vähemmän hyvien liidien kanssa. No yes. Asian ytimessä, siis tästä on kaikessa kysymys. Se, että kun mennään suoraan ja kaikki nämä, kun pystytään karsimaan pois, niin silloin me ymmärretään se, että meillä on aikaikkuna. Joka asialla on aikaikkuna. Mulla on nyt tällä projektilla oma aikaikkuna ja tässä on monta eri aikaikkuna. Se, että nyt tällä hetkellä on se menossa, että pääsenkö mä mukaan näihin firmoihin vai enkö mä pääse. Senkin aika menee kohta kiinni, että jos me ei klousata niitä diilejä. Ja sitten tulee se exitin aika myöskin. Et sillekin on oma aikaikkuna ja se lähtee menee kiinni ja se on pakko käyttää siinä. Se vaan on niin tärkeä asia. Se on just tällä tavalla. Hei, semmoinen juttu, kun puhutaan aikaikkunasta, niin sehän rupeaa loppumaan. Meillä rupeaa aika käymään vähin. Twitterissä hashtag Digital Sales Day keskustelu jatkuu. Ja äsken, Lauri, oli semmoinen tilanne, että meillä oli 893 ilmoittautunutta ja osallistujia tähän porukkaan. Me toivomme 900, että se menee läpi. Ajattelepas, sulla on toi 500 päivää ja 1 000 000 euroa, ja se on rohkea tavoite. Meidän tämän Digital Sales Dayn yksi iso tavoite oli se, että tehdään tämä. Katsotaan, mitä tulee, ja sitten jos tämä tulee, niin tehdään toinen. Mutta siinä on semmoinen juttu, että get shit done. Se on iso oppi, että tekemistä voi analysoida, tekemättä jättämisiä ei voi analysoida, että niistä tulee tämmöisiä juttuja. Mä kunnioitan sun erittäin hienoa tavoitetta ja sun tekemistä ja sitä rohkeutta, jolla sä oot lähtenyt siihen, laittanut itsesi likoon, niin näyttää muuten kunnioittavan Twitterikin. Twitterissä pyörii tosi paljon hienoja kommentteja ja kannustusta sulle. Ja kiitos, että tulit meidän Digital Sales Dayhin. Kiitos paljon, että sain tulla ja hyvää jatkoa. Ja te saatte muuten 1000 rikki vielä tänään.
Se olisi muuten hieno juttu. Otetaan siitä vaaria. Rohkeita tavoitteita. Kiitos Lauri erittäin paljon sulle. Semmoinen juttu, mä muistuttelen sitten meidän osallistujia seuraavista vaiheista. Seuraava vaihe on sitten meidän ohjelmassa 12 Ilona Rauhala tulee puhua osaamisen johtamisesta, muutoksesta ja siitä maailmasta, jossa yritykset on siinä tilanteessa, kun halutaan digitaalisuutta kasvattaa. Tuodaan markkinoinnin automaatiota, tehdään inbound-markkinointia, tuotetaan sisältöjä. Meidän pitää saada ihmiset mukaan siihen tekemiseen niin kuin laajalla rintamalla. Ei riitä, että myynti on vaan mukana tai markkinointi on vaan mukana. Meidän pitää saada myynti mukaan. Digital Sales Day hashtag Twitterissä. Sitten mä muistutan muutamista sellaisista asioista. Meillä on muutama kirja jaossa. Lauri, mä kokoon sulle kirjapaketin. Rumanovits, myynnin johtaminen, digimuutos.fi, Timo Savolaisen ja Kati Lehmuskosken kirja. Ja näitä tulee sitten ahkerimmille twiittaajille. Et nyt niinku ahkeruus palkitaan ja tämä on suoraan semmoinen laji, että tässä määrällä on merkitystä. Tietysti laatukin merkitsee näin. Kysymyksiä voi esittää chatissa, Twitterissä tämän jälkeenkin ja voi vastaa sitten suoraan kysyä meidän esiintyjiltä. Ja sitten mä muistutan meidän suuresta hyväntekeväisyysideasta tässä hommassa on se, että Lauri, mä näen, että sä räpläät puhelinta siellä. Mä haastan sut mukaan tämmöiseen kampanjaan kuin Älä kerro Martille. Katsotaan, kun Martti Ahtisaari täyttää 80 vuotta. Ja hän on kuitenkin suomalainen Nobelin rauhanpalkinnon voittaja. Ja on olemassa tämmöinen kampanja kuin Älä kerro Martille, alakerromartille.fi. Ja mä laitoin itse siihen tonnin. Siihen kampanjaan, ja se kampanja on sitä varten olemassa, että Martti ei halua mitään ihmeellisiä syntymäpäivälahjoja, hän on mies, jolla on jo kaikkea tavaraa ja näin, mutta hän haluaisi tämmöisiä rauhanvälityskierroksia. Yksi rauhanvälityskierros maksaa 40 000 euroa, ja niitä on 5, mitä on lähetty, ja niitä on itse asiassa 4 jo kasassa, että mä en tiedä sitä tarkkaa numeroa tai summaa, mitä siellä on, niin lahjota Martin rauhantyötoimintaan vapaa valintainen summa, jos vaan viittit. Ja kaikille osallistujille myös sama homma, mutta älä kerro Martille.fi osoitteesta löytyy lisää. Tämmöisellä hyvällä asialla ollaan myös. Mutta hei, ei se mitään. Lähdetään syömään ja katsomaan Twitteriä ja me nähdään sitten Ilonan kanssa kello 12. Moro. Kiitos Lauri, että sä olet mukana.